Morjesta, mä oon Juha Lappalainen ja tämän videon tarkoituksena on selvittää teille, mikä on riskirakenne ja miksi valesokkeli on riskirakenne. Eli riskirakenne on rakenne, joka on herkkä vaurioitumaan kosteuden vaikutuksesta. Eli jos kastuu, niin sinne voi muodostua herkästi mikrobikasvustoa tai se materiaali itsessään voi vaurioitua veden vaikutuksesta. Ja se mikrobikasvusto voi etenkin näissä vanhemmissa 60-, 70-, 80-luvun rakennuksissa voi päästä sisäilmaan ja aiheuttaa hajuhaittaa sekä terveysongelmia. Ja tämän takia nämä rakenteet on ensiarvoisen tärkeää saada tarkastettua ja varmistettua, että ne ovat kunnossa. Ja jos ne ei ole kunnossa, niin siinä vaiheessa ne pitää saada korjatuksi. Seuraavaksi tässä videolla olisi tarkoitus käydä läpi tämmöinen valessokkelirakenne. Tämä on perusrakenne valesokkelista, joka esiintyy alun perin tehty vuodelta 1957 asti. On olemassa tämmöinen RT-kortiksi kutsuttu ohje, jossa on kerrottu, miten tämmöinen rakenne tehdään. Ja siellä paperissa on sanottu alun perin, että 50-luvulla, kun käytettiin purua seinissä, on todettu, että purua ei saa laittaa tänne valesokkelin alueelle, tälle alueelle seinään, koska se lahoaa kosteuden vaikutuksesta. Et siellä pitää käyttää mineraalivillaa siihen aikaan. Ja tässä on yksi tämmöinen peruskysymys, mihin nyt olisi tarkoitus vastata, miksi siellä on niin kosteaa. Ja mahdollisesti voimme arvailla sitä, että minkä takia siellä on tämä puinen alajuoksu on siellä, vaikka meillä ei purua saa siellä seinässä ollakaan. Tässä on nyt valesokkeli riisuttuna. Pelkästään valesokkeli ja viereinen täyttö näkyvissä. Elikkä tässä rakenteessa tämä ruskea osa edustaa alustäytöksi kutsuttua osaa, joka on siis vanhemmissa rakennuksissa usein hieno hiekkatäyttöinen. Ja tämän osan päälle rakennetaan myöhemmin lattia. Tämä osa on varsinainen sokkeli, joka siis kantaa talon painon. Ja tämä osa tässä on se valesokkeliksi kutsuttu osuus. Ja tämä valesokkelirakenne ei kanna talon painoa, vaan se kantaa ainoastaan ulkopuolelta näkyvän tiilimuurin painon. Ja sen vuoksi sitä kutsutaan valesokkeliksi, että se ei ole varsinaisesti ole kuormaa kantava rakenne. Ja seinärakenteessa tämän sokkelin päälle on perinteisesti asennettu kapilaarikatko, eli yleensä bitumikermiksi kutsuttu täysin vettä vesihöyryä läpäisemätön kerros, jonka tarkoitus on siis estää kosteuden nousu täältä sokkelia pitkin tähän päälle tulevaan alajuoksupuuksi kutsuttuun rakenteeseen, jolloin jos kosteus nousee siihen alajuoksupuuhun, se vaurioituu ja siihen tulee mikrobikasvustoa. Eli nyt meillä on sokkeli, bitumikermi kapilaarikatkona, joka estää siis kosteuden siirtymistä ylöspäin tähän yläpuoliseen rakenteeseen. Ja bitumikermin päälle on asennettu puu. Yleensä näissä vanhemmissa rakennuksissa se on noin 10 senttiä kertaa 5 senttiä alajuoksupuu, jonka tarkoitus on ottaa vastaan ylempien rakenteiden seinien ja katon paino ja siirtää se tänne sokkelille. Tämän puun yläpuolella on sitten täällä helman takana paljastetaan tällainen runkotolpat. Nämä tolpat on todellisuudessa noin 60 sentin välein tämän alajuoksupuun päällä. Ja näiden tolppien tarkoitus on siirtää sekä oma painonsa että katon paino ja seinien paino alajuoksupuulle. Ja samalla nämä runkotolpat muodostavat talon seinät ja muotittavat sen seinän vahvuuden. Ja näiden runkotolppien väliin näihin laitetaan sitten lämmön eristys.
joka on siis tässä tämä lämmöneristyksenä toimii tässä tapauksessa kivivilla, mineraalivilla, jota on kaistalle malliksi tähän laitettu. Ja tämä villan tarkoitus on siis estää lämpöä karkaamasta ulos siitä rakennuksesta. Sillä ei ole mitään muuta merkitystä tähän rakenteeseen. Ja runkotolpan ulkopuolella täällä tämä ruskea levy on tuulensuojalevy, jonka tarkoitus on estää ilmaa virtaamasta liikkumasta täällä seinän sisällä, täällä villan sisällä. Koska mineraalivillan, joka on yleisin lämmöneriste, eristävyys, se että se pysyy lämpöisenä, perustuu siihen, että ilma ei liiku villan sisällä. Ja tämä tuulensuojan tarkoitus on estää tämä ilman liike. Ja sitten sisäpuolelle runkotolpista asennetaan aikanaan 60-70-luvulla hyvin tyypillisesti tulee tämmöinen musta jätesäkkimuovi, joka on rakennusmuovina asennettu höyryn suluksi tänne sisäpuolelle. Ja sen tehtävä on estää ilmavirtauksia rakenteen läpi sekä vesihöyryä siirtymästä tänne rakenteen sisälle. Koska jos rakenteeseen seinään pääsee liikaa vesihöyryä, se voi aiheuttaa jälleen kastumista ja sitä kautta voi muodostua mikrobivaurioita näihin seinärakenteisiin. No, sitten tämä muovin päälle, koska tämä muovi on melko heikko kiinnitysalusta ja se on ehkä hieman ruman näköinenkin, niin tähän tulee kipsilevy, joka siis on 70-luvulta 60-luvun loppupuolelta yleensä kipsiä. 60-luvun alkupuolella on käytetty hyvin paljon lastulevyä, joka on sitten, siinä on omia ongelmia tullut, kuten esimerkiksi formaldehydieritystä 70-luvun loppupuolella sisäilmaan, mutta niistä ehkä myöhemmissä videoissa. Tämä kipsilevyn tarkoitus on sen lisäksi, että meillä on siinä hieno pinta, mihin laittaa tapetti, niin sen tarkoitus on jäykistää tämä rakenne osaltansa. Ja tämän kipsilevyn viereen tähän alueeseen, eli tämän hiekkatäytön, joka on jäljellä, niin tämän päälle, tämän seinän rakentamisen jälkeen, asetetaan 2 styroksilevyä, 10 senttiä korkea eristyskerros, sekä tehdään lattiavalu. Ja tämä on siis tyypillisesti tehty niin, että seinälevyä käytetään muottina, eli tämä betoni on valettu suoraan levyä vasten. Ja tähän betonin päälle, tämä on siis se, mikä löytyy, jos teillä on parketti. Parketin alta löytyy tämä. Ja ulkopuolella on tässä tapauksessa meillä on tämmöinen hieno muuraus. Eli se julkisivumuuri, jota tämä surullisen kuuluisa valesokkeli kantaa. Ja tässä on nyt se perusrakenne, mistä tämä seinä koostuu. Seuraavaksi olisi tarkoitus sitten käydä läpi hieman tämän rakenteen toimintaa ja missä ne riskikohdat ovat, miksi tätä rakennetta tulisi hieman varoa ja tarkistaa, missä kunnossa se on.